Kuten tiedätte, niin punaisen nenän takana on aina paljon enemmän kuin pelkkä nenä. Siellä on hätää, kärsimystä, akuuttia avun tarvetta. Ja nyt on teidän vuoronne auttaa nenäpäivää auttamaan. Teillä on 2 päivää aikaa ottaa nenäpäivän maailma haltuun. Teillä on 2 päivää aikaa brändätä nenäpäivä uudelleen. Siis meidän pitäisi tehdä ilmaiseksi duunia, että jengi voisi antaa rahaa jollekin muille. Viikon päätteeksi te presentoitte uudistetun nenäpäivän asiantuntijaraadille. Ja sen perusteella päätetään, onko kehitysmaiden avun tarvitsijoilla ja teillä tulevaisuutta vai ei. Lykka till. Mä kyllä luotan tähän meidän tiimiin, että tästä tulee ihan fantastinen hätä. Kriisi kuolemakulman takana. Fyrkat loppu. Jes. Päästäkseen alkuun brändityöryhmä saa nopean esittelyn nykyisestä konseptista Nenäpäiväsäätiön toiminnanjohtajalta Nanna Etelävuorelta. Nenäpäivän visio on se, että saataisiin kaikki suomalaiset mukaan auttamaan kehitysmaiden lapsia. Ja kaiken taustalla on huumori. Sitä olisin vaan kysynyt, että miksi me ei ulkoisteta tätä niille afrikkalaisille lapsille? Nehän tekisivät tämän paljon halvemmalla. Miten me saataisiin suomalaiset kokemaan koko tämä konsepti ja koko tämä nenäpäivä niinku hauskemmaksi? Noniin, innovointia, kekkailua. Kun miettikää nyt, joku ugandalainen lapsi, jolta on niin kuin maanjäristys vienyt kodin ja sitten se seisoo yksikseen kadulla koko omaisuus jossain pikku nyssäkässä. Miten siitä nyt vedetään huumoria? Helposti. Nyt mennään. Mitä sulla on noissa pusseissa? Ihmeellistämissä pusseissa. Ei tukevissa pusseissa. Jotain sulla on noissa pusseissa. Joo. Ehkä vähän positiivisempi lähtökohta voisi olla. Mitä jos otetaan joku koko kansan rakastama koomikko ja lähetetään se sinne kehitysmaahan niin kuin viemään iloa lapsille? Ottaako tytöt tikkarin? Ei se varmaan oikein. Nyt ei tollaista negatiivisuutta joukosta! Siis tästä eteenpäin, jos joku sanoo ei, niin hän joutuu laittamaan rahaa tähän lippaaseen. Ja sama koskee myös kiroilua. Ensimmäinen innovoimispäivä lähenee loppuaan. Pirjo, Päkä, Kati ja Markus ovat brainstormanneet 9 tuntia. Se pitäisi olla jotain sellaista, mihin ihmiset voi niinku samaistua, että ne ymmärtää sen hädän. Et mitä on elämä, kun sulta on viety kaikki? Ja mitä se on se kaikki? Tai et mitä ilman ihminen ei voi elää? Champagne, seksi. Se on siinä. Naiset on loppu. Seksi pitää kuvitella. Viina on loppu. Mielikuvitus kännissä, mielikuvitus seksiä. Tätä pitää ehkä vielä miettiä. Toinen ideointipäivä on alkanut matalalla energialla. Brändityöryhmä ei ole saanut stressiltään nukuttua. Heidän harteillaan on tuhansien ihmisten elinkeino, henki ja tulevaisuus. Olipa ihana nukkua hyvin ja käydä aamulla vielä aamusaunassa. No, mitäs teillä on mulle? Mulla olisi paljon ideoita, mutta kun nää ei kelpaa eräille. Kelpaa ja kelpaa. Siis mä en ymmärrä, miten manikyyritön marraskuu tai Martina Aitolehti pukeutuneen naiseksi toisi Afrikan lapsille koulutuksen. Tai kyllä mä en vielä niinku sen ymmärrän, mutta miten Martina Aitolehti saa naisen näköisen kynsilakalla tai ilma? Mitä helvettiä? Suihkut on syyskuu, elot on elokuu, joulut on joulukuu, mut Päkä torppaa mun ideat koko ajan. Aina kun sanoo ei, niin joutuu maksamaan omat parahansa. 100 euroa, noin. Kredit taas 100 euroa, noin. Niin jos tää lanseerattais koko Suomessa, että aina kun joku sanoo ei, niinku ihan mihin tahansa, niin sit aina joutuu maksamaan, niin sittenhän se nenäpäivä olisi niinku siinä. Että jos sanoo ei, niin sanoo tonnille hei hei.
tai ehkä ei sittenkään. No eikö nythän mä sanoin se... Niin perse. Ei helvetti, onks perse kirosana? Helvetti on ainakin. No, satana, satana! Vitsi! Mitä sä touhut siinä? No, laitoin vahingossa tonnin setelin tonne. Etkä laittanut. No 500. Etkä laittanut, se oli euro. Kaikki nähdään, me ollaan tosiaan metrin päässä. 5 euron kolikkoa laitoin ainakin. Siis mitä laitoit? No 5 euron kolikkoa sinne. Ajatus on tärkein. Ei nyt ihan oikeesti, jos tää menee tähän näin, niin teillä alkaa YT-neuvottelut ensi viikolla. Niin, että jos olisin te, niin olisin kyllä ihan niinku pyhimyksenä vaan. Näin. Kyllä mä sulle pyhimykset näytän. Markus! Hei! Markus! Ai ai ai. No mitä sinä täällä teet? Mua pyydettiin tekemään 5 tähän kampanjaan. Enkä haluaisi taas tuottaa pettymystä. Aika alkaa olla lopussa. Työryhmällä on enää tunti aikaa keksiä idea, joka vie nenäpäivän uudelle tasolle ja pelastaa kehitysmaiden tulevaisuuden. No niin, mitäs meillä on? Nyt meillä on huutokauppa, eli Tommi Läntisen hiuksia kaupataan nenäkarvoiksi näihin neniin. Mitäs muuta haluttiin Tommista? Hei, koittakaa nyt päättää. Oikeastaan mulla ei ole koko päivä aikaa tää seisokilla nurkassa. Joo, piip piip. Äiti en halua mennä kouluun. Syvällä sydämeen sattuu. Aattele Tommi joskus vähän muitakin. Mitäs muut muusikot ja bändit sitten? Mistä ne vois luopua Afrikan hyväksi? Yö vois luopua vaikka musiikista. Totta. Siis mun mielestä me voitais tehdä ihan samalla tavalla kuin meidän pääministeri tekee, että pidettäis sitten ne fyrkat, mitä on luvattu kehitysapua. Ja sit pyydettäis pari pakolaisperhettä sunnuntai lounalle, niin kuin meille himaa. Siis meidän imakosta ja omasta tunnostaan tässä on kyse. Ei tää nyt niin kuolemanvakavaa ole. Ei mua keksitty oikein mitään vielä. Mut kyllä mä uskon, että tästä ihan hyvä saadaan siis. Ai... Ei oo. Siis ei oo vitsi. Ai tää ei ookaan mikään läppä vai? Ai, siis nää kehitysmaat ja malaria ja muut. Siis ne on oikeita ihmisiä. Nenäpäivä!